Tänään Inter TV:ssä ennakoidaan sunnuntaina koittavaa Suomen Cupin neljännesvälieräottelua, jossa Inter matkaa oululaisen Herkuleksen vieraksi. Ja meillä täällä ottelua ennakoimassa Interin keskikenttäpelaaja Niilo Mäenpää. Terve. Terve. Ihan ensiksi iso onnittelu Niilo, sut on valittu mukaan piippuhuuhkajien eli U21-maajoukkueen leirille Espanjaan. Kiitos. No niin, sulla alkaa Espanja ja Marbella olla aika tuttua seutua vai mitä? Joo, samaan paikkaan päästään taas meneen. Joo, eli palasit just sunnuntaina sieltä FC Interin leiriltä, niin summas vähän vielä, millainen leiriviikko teillä oli oikein? Hyvä viikko oli, että päästiin joukkueen kanssa olemaan paljon yhdessä ja reenaa hyvissä olosuhteissa. Ei mitään valittamista ollut. Okay. No, mitä sä nyt itse koet joukkueen, onko se valmiimpi kuin ennen leirille lähtöä? No kyllä mä luulen, että päästiin käymään paljon asioita läpi tässä leirillä ja kyllä mä luulen, että me ollaan nyt parempi joukko kuin ennen kuin me lähdettiin sen. Te pelasitte leirillä norjalaista IK Starttia vastaan ja ottelu päätti vähän harmittavasti Interin 2-0 tappioon, mutta oli se paljon hyväkin ottelussa. Jääkö siitä jotain konkreettista mukaan otettavaa seuraaviin matseihin? No joo, kyllä sitä jäi, että me ei ihan odotettu, että vastustaja pelaa niin alhaalla. Ja, se oli aluksi vähän yllättävää, mutta kyllä mä luulen, että sitä pelistä saadaan paljon hyvääkin mukaan. Ja ollaan nyt alkuviikosta otettu klippejä pelistä ja ollaan opittu siitä ja luulen, että sitä on apua jatkossa. No niin, seuraavaksi Ouluun ja Herkulesta vastaan. Miten olette valmistautuneet tuon tulevaan matsiin ja toki tietysti alkavaan veikkausliigakauteenkin? No aika paljon me ollaan käyty vaan omaa pelaamista läpi, että me ei olla ihan hirveästi vielä vastustajaa käyty läpi, mutta varmaan loppuikosta vielä katsotaan vähän, miten vastustaja pelaa ja mitä on luvassa, mutta hyvin on valmistautunut mennyt, että kaikki on kohdalla. Okay. No mitäs luulet, millainen ottelu kannattajilla on sunnuntaina seurattavana? Nähdäänkö maalijuhlaa vai tasaista kamppailua? No toivottavasti tulisi maaleja, että ainahan se on kiva kannattaa, kun tulee maaleja, mutta kyllä me lähdetään sitä voittoa hakemaan ja kyllä mä uskon, että maalejakin tulee sitten. Loistavaa. Kiitos Niilo ja tsemppiä peliin ja tietysti myös maajoukkueen leirillä. Kiitos. Herkules FC Inter sunnuntaina Oulussa Heinäpään hallissa kello 15 alkaen. Ottelua seurataan tuttuun tapaan myös Ruutu Plussassa. Ilmaisen kuukauden palveluun saat käyttämällä koodia SC19 Inter.